Pizza tässä terve ja tervetuloa lyhyt elokuvani ensi-iltaan. Tervetuloa! Nimittäin seuraavaksi on tulossa video, jollaista ei tällä kanavalla ole aiemmin nähty. Kerro kommentteihin, haluaisitko tällaisia videoita kenties lisää? Hyvää elokuvailtaa ja nyt se alkaa. Mikä mahtaa olla paras herkku, niin kesää kuin talvella. Terve kettu! Pelästyitkö sinä? En tietenkään. Minä, se en pienistä hätkähdä. Mikä tuo on? Sain keksiä keksiltä koekäyttöön tämän pränkkimukin. Katsotaanpa sitä. Näyttää kyllä ihan tavalliselta mukilta. Kuinka se toimii? En tiedä, kaadetaan siihen vettä. Ei ole mahdollista. Pikkumukiin meni koko kannu. Totta, se on ihan mahdotonta. Mitä? Eihän mukissa ollut kuin pilkko vettä. Katso, muki tärisee. Tämä ei tiedä hyvää. Pidä siitä kaksin käsin kiinni. Muki tärisee yhä kovempaa. Mitä nyt tapahtuu? Mitä nyt tapahtuu? Kiitos kun katsoit videon ja vitsikästä viikkoa sinulle.